Joonas Ohtonen Jyväskylästä, terve. Terve. Sä oot biljardiammattilainen, tai niin kuin teillä sanotaan teidän piireissä, biljardi pro. Kyllä, eli pelaan ja valmennan kautta muuta biljardiin liittyvää teen hommikseni. Ja nyt tänään sä aiot tehdä vaatimattomasti yhden maailmanennätyksen ja siihen perään sitten kaupan päälle vielä yhden Suomen ennätyksen. No yritetään ainakin. Mistä on kysymys? Eli tämmönen pumppulyönnin nopeusennätys olisi kysymyksessä, eli meillä on este tossa noin ja pitäisi 15 palloa ylittää este ja pussittaa pomppaamalla esteen yli. Ja 14,3 sekuntia olisi se, että sitä ei saisi ylittää. Kenen nimissä tää on tällä hetkellä? Rocky Lane, Uusi-Seelanti. Mutta kohta ei enää oo. Toivottavasti ei. Sinne pitää mennä tonne pussiin. Kyllä. Kaikkea. Ja sitten toinen Suomen ennätys on... Pomppulyönnin korkeusennätys. Ja sä lyöt, mä ymmärsin, että nyt lyödään oikein eikä mitenkään... Kyllä, eli hirveän monesti näkee biljardisalilla, että lyödään kiven alle, joka on täysin väärä tapa, vaan lyödään kiven päälle pystyasennosta ja sitten katsotaan, että kuinka korkealle se saadaan fysiikan lakeja vastaan nousemaan ilmaan. No, mutta lähdetään maailmanennätyksen pariin. Onnea matkaan, Joonas. Mennään pois, kiitos. Kymmenen 87. Yeah! Joonas, juman kautta, se on uusi maailmanennätys. Siellä Rocky Lane puree pölyä Uudessa-Seelannissa. Ja tarkastettiin äsken kuvanauhalta, niin se ennätysaika on 10.68. Se muuttui vielä paremmaksi. Tämä on aivan loistava tulos. Kyllä, on tyytyväinen. No on syytäkin olla tyytyväinen. Ja nyt me jatketaan eteenpäin. Eli nyt me tehdään Suomen ennätys. Kerro vähän, mitä tapahtuu. No USAssa on järjestetty kilpailujakin tällä saralla, mutta yritetään nyt Suomessa kuinka korkealle saadaan laillisella pomppulyönnillä nousemaan tuo lyöntipallo tuossa pöydällä ja mitataan sitä sitten tuommoisella korkeustelineellä. Eli laillinen pomppulyönti on se, että palloa lyödään täältä Ylhäältä alaspäin, eikä lyödä Joo. tänne pallon alle missään nimessä, koska silloinhan verka ja pöydät ja kaikki kärsii. Joo, se pallo lentää aika pitkälle. Mä oon Lissabonissa kerran lyönyt tällä tavalla uima-altaaseenkin pallon, että Kyllä, näinkin voi käydä. näinkin voi joskus käydä. Riman korkeus on nyt 16. Ei muuta kuin ole hyvä. Se meni komeasti. Äsken meni 16 senttiä komeasti. Nyt me nostetaan rima 26. Jos mä oon ymmärtänyt oikein, sun oma ennätys on 25. Kyllä, Elikkä nyt se menee pitää niinku- sentillä parantaa. Katsotaan miten käy. Ole hyvä. Ja se oli siinä! Onneksi olkoon! Oma ennätys ja varmasti Suomen ennätys. Kyllä. Elikkä Joonas, sä oot tehnyt tänään maailmanennätyksen ja Suomen ennätyksen. Onneksi olkoon. Kiitos. Sillä lailla. Se biljardista. Nyt tehtaalle saapuu mies, joka